Tää on niin outoa. Mä oon tottunut, että Mitä? It's motherfucking AG. Back at it again. Toi eka video oli ihan paska. Mä en tiennyt miten päin kuvata. Nyt mä kattelin vähän niinku videoasetukset paremmaksi. Tutustuin vähän tähän tietokoneeseen, että miten niinku mikä on paras niinku editointi, semmonen sydämi. Ja periaatteessa on miten tää toimii. Ja siis toi on oikeesti omaan käyttöön helvetin hyvä, koska mä käytän iPhonea, niin mä saan niinku suoraan tohon niinku, kaikki mun kuvat menee suoraan tohon tavallaan. Eli mä ei tarvii niinku siirtää mitään. Niin siis toi on aivan niinku täydellinen mun käyttöön, kun yksi kaveri kysyi, että miksi vitus mä tommosen hommasin. Niin toi vaan niinku tekee kaikesta paljon silleen helpompaa kuin että jos perusläppäri sitten johon kanssa kikkailee, niin periaatteessa kun tohon menee nyt tämänkin videon, kun mä tästä lataan, niin tää on niinku, se vaan on tuolla. Niin helppoa ja kiva. Tällä videolla ei ole oikeastaan mitään niinku pointtia. Mä arvelin, että mä näytän vähän, että miten mä teen maailman parhaan mac and cheesin, koska se on vaan niin hyvä. Ja sitten vähän, että miten tää läppäri, jos mä nyt laitan tästä Autodocin vaan ensin pois, niin voidaan kattoo. Alright. Milläköhän kädellä mä teen tätä heilu. Noniin, eli tosiaan tää on siis tämän vuoden MacBook Air. Ja tässä on just se, että niin kun esim. Jos mennään tänne, otetaan tosta vaikka nyt, että kuvat. Niin mulla on niin kun kaikki täällä niin kun suoraan, kun se synkronoi suoraan, niin sit on niin kun tekee vaan tosta ihan vitusti helpompaa. Että jos mä lähden niin kun tekemään tämmöstä matskua, niin se on vaan mukavampi. Ja sit mä varastin kihlatulta tämmösen niinku meikki puhelinpidiken valot sydämi, niin tää on kyllä myös näppärä tässä. Ja sitten kun mä katsoin kaikki nämä niin kuin kameran asetukset läpi, niin nyt tää video pitäisi olla ihan niinku tommonen tosi hyvä laatuinen koko ajan. Oho, täällä onkin tää edellinen video. Mut mä käytän tätä Mäkkäri ihan niinku omaa editointisoftaa, koska en mä niinku, siis mä pystyn tässä just niinku tälleen hyvin simppelisti käymään läpi, koska en mä niinku silleen aio mitään brutaalia editointia tekee tähän. Mut joo. Lähdetään tekemään safkaa ja tervetuloa Agin kokkinurkkaukseen. Tänään tehdään about maailman parasta mac and cheeseä ja tähän tarvitaan 1 kpl maito. Se ei mene ihan kokonaan, mutta melkein. Lasten kosken laski ja cheddar, tämmönen dippi. Ja se tulee siihen soossiin. Jonkin muotoista rasvaa. Tavallaan siihen pohjaan, kasvikkeen pohjaan. Vapaa-valintainen proteiini, koska emme ole kasviksen syöjiä, kuten huomaa tuosta kaksoisleuvosta. Ja makarylliä. Rum on tämmönen erittäin pieni, niin tää on oikeesti niin kuin, tää maksaa vähän enemmän, mutta tää on joka kerta vörtti. Ja lähdetään sillä liikenteeseen, että me vedetään vähän chorit pienemmiksi. Ja koska olen mies ja totuttelen vasta yhteen asumiseen naisen kanssa, niin minä en käytä leikkuulauttaa. Just meisin sanoa, että meillä ei vittu. Tosissaan tuo klippi vähän katkes, niin leikataan makkarat. Sitten ne vaan viskotaan tuohon pannulle ja mä näytän sitten seuraavan kerran, kun me ruvetaan tekemään sitä soossipohjaa. Eli jeps, jatketaan siitä. Nyt lisätään rasvaa
meidän makkaroihin ja jumalautat on hieno. Me käytiin Rustassa niin ostelemaan nyt tähän kämppään kaikkeen. Lähdetään testaamaan miten tämmönen hieno sydämi toimii. Wow! Tekis mieli laittaa vaan lisää, kun tää on niin hieno. Mutta ei laiteta lisää. Laitetaan tonne öljyt, paistellaan nuo nakit ja sit ruvetaan tekemään sitä soossipohjaa. Ja siihen tulee myös muuten jauhoja. Noniin, nyt ruvetaan tekemään sitä soossia. Ja tähän pohjalle me otetaan eka jonkin muotoista rasvaa. Ja vähän lisäksi tää ei oo siis terveellinen ruoka millään tavalla. Että niin. Laitetaan tonne semmonen hyvä satsi. Hyvä satsi niinku rasvaa. Ja unohdin mainita, että tähän tosiaan käytetään vehnäjauhoa pikkusen, ettei se sokeutuu. Niin. Tovetetaan tää rasva niinku ihan tänne kaikkialle. Ja sitten noin 2 isoa ruokalusikallista. Tätä jauhoa tänne. Tääkin silmämääräinen, ei oo niin justiin. Mä sekoittelen noitakin tossa välissä. Ei tartu kiinni. Noin. Sitten me tavallaan paistetaan tää rasva ja jauho yhteen. Tälleen, että sen kun huomaa, kun se rupee pikkusen tolleen kuppeliin, niin se on ihan hyvin sekas. Sitten me ruvetaan lisää maitoa. Maitoa voi käyttää mitä tahansa, mutta Henkko, kun tää ei oo terveysruoka, niin täysmaito on yksinkertaisesti parempaa. Se lähtee heti sakeutuu. Laitetaan taas vähän lisää maitoa. Yleensä mulla menee noin semmonen 7 desi maitoa, kun mä teen tän niinku 2 tyypille plus vähän ekstraa. Noniin, nyt meillä on niinku sakeutunut tää meidän maitojauhosetti. Tässä vaiheessa mä laitan tän meidän koskenlaskijan tänne. Ja siis maito jauhosetti on tärkeä. Ainakin varmaan 5 minuuttia tossa pyörittelee ja hämmentelee, että se tavallaan se jauho ei jää sinne just paukkuisesti, että se niinku lendautuu kunnolla. No niin, se rupee se juusto vähän sulaa sinne. Tätäkin mä vähän aikaa aina pyörittelen tossa. Noniin, nyt huomataan, mä otin lämmön pois. Meidän soossi näyttää erittäin hyvältä. Se aina saa olla, kun makarilli paistunut keittyy. Niin, se huomaa kyllä, että tästä tulee sitten aika paksu. Vedet otin pois makarillista. Mulla on tämmönen iso pannu, niin mä vaan rykäsin nää kaikki tänne. Näin. Sitten lähdetään sekoittamaan. Ja Henkko, kun on sekoitellut nää läppeensä, mä laitan tähän pannuun tuon kannen päälle hetkeksi, että nää makarillit oikein niinku imasee vielä noin soossit itteensä. Ja sen jälkeen sit valmis syötelyksi. No niin, nyt se on haltunut about semmosen vajaa 10 minuuttia tässä kannen alla. Niin nyt me lähdetään kattoo miltä se näyttää. Yeah. Mut sitten. On juustonen, on kermanen, on täyteläinen, on kaikkea. Kyllä. Ja näin teet
suhkot halvan, simppelin mac and cheesin, joka kuulostaa hyvältä, näyttää hyvältä ja kaiken tärkein maistuu hyvältä. Kiitos.